Mä oon tässä pohtinut, että pitäisikö tähän nyt keskusteluun ottaa osa vai olla ottamatta. Mut ehkä just se, että mähän olen taiteenmaisteri. Aalto-yliopiston taiteenlaitokselta visuaalisen kulttuurin koulutusohjelmasta nykytaiteen maisteriksi. Ja se saattaa yllättää joitakuita, koska mä oon samalla tällainen Instagram-taiteilija. Mä oon hyvin kaupallinen taiteilija ja mä ymmärrän sen niin, että mulla on kauppa. Mulla on kauppa, jossa mä myyn mun maalauksia ja piirustuksia. Niin totta kai, it's fine to call me kaupallinen taiteilija. Mä oon myös julkisen taiteen tekijä. Mä oon myös apurahataiteilija. Mun näkökulman mukaan Suomi on sen verran pieni maa, että täällä on paljon helpompi toimia boksin ulkopuolella, kun yrittää mahtua hyvin pieneen boksiin, jossa vaan siinä pienessä boksissa kaikki on sallittua. Mä koen ja mun elämässä on käynyt niin, että ainut tapa mulla tehdä tätä kokoaikaisesti, joka on mulle sitä ultimaattista menestymistä, on se, että mä taplaan kaikilla tavoilla, jotka tuntuu luonnolliselta ja kivalta tehdä. Että mä en myy sielua siinä. Tavallaan mä myyn paloja sieluista maalauksissa, mutta mä en koe, että sekään on multa pois, vaan se vaan kasvattaa mun sielun kokoa valon määrää. Ja mulla on niinku täysi respect kaikkia kollegoita kohtaan. Ne on yhtä lailla itse oppineita kuin oppineita koulunkäyneitä, että ei ole mitään vastakkainasettelua. On vaan erilaisia tapoja tehdä. Toisille sopii toisenlainen tapa tehdä paremmin kuin toisille. Ja kouluista oppii tosi paljon, samoin oppii elämästä ja tekemällä.